Suuri kiitos. Yksi, kaksi, kolme. Kiitos. Toivottavasti näemme uudemman kerran. Yksi, kaksi, kolme. Pitäkäähän hauska loppuilta. Yksi. Django Collective Helsinki ja Riku Niemi. Antaa vielä isot aplodit. Kiitoksia teille, että pääsitte tänne meidän brassiin tänä vuonna. Pidetään pieni roudaustauko tässä näin ja sitten vaihdetaan yhtyettä. Tämän tapahtuman järjestää Tuusulajärvi Big Band yhteistyössä Tuusulan kulttuuripalvelujen kanssa. Krabinpajan kanssa ja Krabihovin kanssa. Ilman näitä partnereita meidän toiminta ei olisi mahdollista. Kiitoksia kaikille heille. Ja seuraavaksi me siirrytään sitten vähän enemmän vokaalipuoleiseen ohjelmistoon. Tuossa jo puhuinkin, että tämä lauluyhtiö, mikä toimii orkesterimme kanssa, on nimeltään Greendale 4. Ja mistä tämä nimi tulee? Kukaan ei ole tähän mennessä arvannut. Tämä tulee siitä, kun nimeä mietittiin yhtyeelle. Joku sanoi, että pistetään nyt vaikka Viherlaakson muutto. Tämä kun kääntää englanniksi, tulee Greendale Move. Ja sitten niitähän on 4, Greendale 4. Kuulostaa hienolta, mutta näin nämä hienot nimet syntyvät. Sitten täällä oli myöskin semmoinen kysymys, tuli yleisöstä jossain vaiheessa, että voiko täällä tanssia? Kyllä, täällä voi tanssia vapaasti siellä pöytien välissä. En tiedä, onko Anu kuulolla, mutta eikö näin täällä toimita? Ja pidetään pieni tauko tosiaan, kohta tulee lavalle Tuusulajärvi Big Band. Kiitos.